Se on moro moro kaikille siellä ruudun vastaanottimen sillä puolella, jotka tsekkaatte tätä Alfredonin tarinaa 3. kautta ja siitä jaksoa numero 2. Eli viime jakson deskriptionissa lupasin, että käydään vähän näitä kesän systeemeitä läpi. No eipä näitä tässä nyt ihan hirveästi ole. Muutama susi pelaaja lähti joukkueesta kävelemään ja tällainen Pat Dixon tuli hommattua skouttien avustuksella Aldershot nimisestä tiimistä huimalla 4 500 punnan summalla. Kattokaa nyt tämän äijän arvoja. Siellä on kuulkaas accelerationi, determinationi, flairi ja finishingi on sellainen, että tästä äijästä odotetaan hyvä. Eikä muuten toi persoonallisuus resolute mitenkään niinku huonolta näytä. Ja sitten seuraava kärkipään vahvistus oli Danny Rose free transferina Burista. Ja Rosella on myös tsemppärikokemuksia, pelannut Barnsleyin riveissä tsemppäriä. Että tästä mä odotan ihan niin kuin tämän kauden meidän maalitykkiä. Ja sitten kauden toinen peli pelattiinkin sitten. Oliko se nyt sitten niin kuin tosi matsi, Capital Vancouver ja kuitenkin niin kuin vieraissa oli Sheffield Wednesday vastustajana ja kotijoukkuehan siellä oli ehdottomasti niin kuin tallomeidät oikeastaan jalkoihin ja tällä Aaron Niguezin maalilla kotijoukkue voittaa 1-0 ja marssii kupissa eteenpäin. Sitten olikin vuorossa sarjapeli Blackpoolin vieraissa, jossa kotijoukkueen Khalid Mohammed vie isännät johtoon tällä maalilla 6 minuutin pelin jälkeen. Sinne se vaan lirvahtaa. No sitten alkoikin Colby Bishop show ja ensin Bartin kohdalla peli tasoihin. Komea maali. Ja sitten toinen Bartti eteenpäin, niin voittomaali 2-1. Ja Alfredoni vie komeat pisteet vieraista. Sarjan 3. peli olikin sitten kotiottelu AFC Wimbledonia vastaan. Andy Tanoi täräytti Alfredonille 1-0 lukemat vaparista 8 minuutin jälkeen. Vaparispesialisti Tanoi. Sitten alkoi tämän meidän uuden junnun Pat Dixonin show. Ensin Campio tarjoilee Dixonille vetopaikka ja lukemat vaihtuu 2-0. 3-0 maalissa Tvumasin keskitys löytää Dixonia. Maali on tosiasia. Ja sitten ihan ottelun loppuhetkillä Danny Rose tarjoilee Dixonille paikan hattutemppuun ja junnu tosiaan täräyttää avausottelussa kentälle päästyään 3 maalia. Komeasti alkoi Dixonilla meidän paidassa pelit. Ja tällä tuloksella muuten noustiin sitten ihan liigan kärkeenkin. Sitten matkustettiin Barnetin vieraaksi ja ottelu oli aika tasainen ja kotijoukkueen Danny Wheeler onnistuu maalinteossa vasta 82 minuutin kohdalla. Mutta niin vaan oli Danny Rose toista mieltä ottelun loppulukemista ja tasotti lukemat yhteen ihan niin kuin viimeisellä mahdollisella hetkellä. Tämän jälkeen matkustaa Colchesteri meidän vieraaksi. Ja onnistuu sitten lopulta tällä Lee Ervinin maalilla ryöstämään itselleen arvokkaat pisteet. Ja näiden pisteiden turvin Colchesteri nousi muuten sitten liigan kärkeen. Suussa jotain pähkinöitä tuli tuossa äsken syötyä suolapähkinöitä. Ei ole hyvä. No sitten olikin vuorossa John Stone Pain Trophy Cup-ottelu Chesterfieldia vastaan kotona ja tässä ottelussa oltiin sitten ihan täysin vastaantulijoita, että vastustaja marssikin eteenpäin näillä J.O. Seanin ja George Paldokin maaleilla. Ja 2 maalia kulmapotkuista, että jotain tarvitsisi taktiikoissa hioa, että ihan tällainen ei pääsisi käymään enää toista. Ai. No sitten alettiinkin vahvistaa jo puolustuspäätä kauheassa paniikissa.
tämmöinen irlantilainen laitapakki nimeltään Ross Gaynor hankittiin ensimmäisenä. Ja kuten tästä näkyy, niin Ross Gaynor osaa pelata tuota vasenta laitaa aika niin kuin kaikkia paikkoja oikeastaan. Ja Derry Cityn joukkueesta pikkasen päälle 10 000 hinnalla hommattiin moinen kaveri pelaamaan Alfredoni. Sitten toinen pelaajahankinta oli Skotlannista Dumbartonin joukkueesta 8 000 punnan hinnalla ostettu hollantilaispuolustaja Ricardo Talu. Ja tällä miehellä riittää jonkin verran potentiaalia ja puolustajan arvot näyttää kyllä ihan hyvältä. Ja nämä uudet pelaajat pääsikin sitten heti tulikokeeseen seuraavassa vieraspelissä Burtonia vastaan. Mutta siellä on osoittautunut Markus Harnesi liian vaikeaksi pideltäväksi. Ja Harnesi paukauttaa 11 minuutin jälkeen Burtonille 1-0 lukemat. Nathan Arnoldi pääsee sitten tasoittamaan vielä, mutta siitä ei mennytkään kuin 3 minuuttia eteenpäin, niin Joe Riley vie kotijoukkueen taas johtoon ja siitä ei sitten siitä suosta enää meidän joukkueen noussut ja Harnesi viimeisteli ottelun loppulukemat illan toisella maalillaan 80 minuutin kohdalla. Voi voi. No sitten olikin vuorossa kotipeli Accringtonia vastaan ja Taylor Tombidesi tässä täräyttää ottelun ainoa maali. 43 minuuttia pelattu ja Tombides pii meidät 1-0 johtoon ja voittoon. Ja seuraavaksi olikin otteluohjelmassa vieraspeli Newport Countya vastaan ja kotijoukkueen merkeissä alkaa ottelu, kun 27 minuutin kohdalla Aaron Collins tykittää 16 rajalta pallon maaliin. Sean Sheffers sitten täräyttää lähietäisyydeltä lukemat jo 2-0, mutta Alfredoni ei tänään kaadu sitten saappaat jalassa, vaan muutama minuutti 2-0 maalista eteenpäin. Andy Tanoy sijoittaa pallon maaliin lukemat 2-1. Ja Tanoin maalista ehtii kulua sitten vaan muutama minuutti eteenpäin, niin Danny Rose tasoittaa kulmapotkusta pelin 2-2. Ja huomakkaa, meillä oli siellä jopa faneja. No, meidän harmiksi kuitenkin Sean Sheffers pääsee ihan lopussa tekee 3-2 voittolukemat kotijoukkueelle. Voi voi. No sitten oli taas pikkasen pelaajakauppoja tehtävä ja tämmönen irlantilainen John Joe O'Toole hommattiin siihen keskikentälle niin kuin ryöstään palloa, että Paul Winning midfielderi, perhana kun menee Senakkin sakasi. Ihan näyttää kelpoa äijältä siihen rooliin. Että mä selailen täältä mun muistivihkostani näitä juttuja, että älkää ihmetelkö tätä rapinaa. Joo, liigassa oli seuraavana vuorossa sitten kotiottelu Hartlepoolia vastaan ja O'Toolelta loistava aloitus sitten kaveri hommasta punaisen kortin jo ennen ensimmäisen puoliajan päättymistä. Ja no, meidän epäonneksi sitten vastustajan ainut maali vielä kimpoo meidän maalivahdista verkon perikoille. Että voi voi voi. No, sitten seuraavana sarjapelinä olikin vuorossa vieraspeli Jubilia vastaan. Ja hyvät naiset ja herrat, Dominic Knowles on tehnyt paluu. Tässä Domi viimeistelee tosiaan Bishopin syötöstä ottelun avausosuma. Mutta niin, vaan sieltä you will, en osaa lausua tätä kunnolla, mutta you will. Daniel Carr onnistuu tasoittamaan ottelun kuitenkin puolen tunnin pelin jälkeen. Ne jää sitten loppulukemiksi. Ja tällä tuloksella meidän sijoitus liigassa on 12 ja pisteitä 14 pistettä. Semmonen jakso tällä kertaa, heittäkää kuulkaa tykkäystä tonne alas, kommentoikaa vaikka videoa ja kaikkea, mitä muuta tässä nyt sitten oikein voisi lätistä tähän. Mutta sitten se pallo kohta pyörii taas ja pääsitte kattoon siis sen linkin kautta myös tuota edellistä live-pelijaksoa.
seuraavaan jaksoon tulee myös linkki sitten ajallaan. Mutta ei muuta kuin kuulkaas morjesta vaan jokaiselle katsojalle ja keep up the good work.